Tämähän on meillä ihan se ykkösjuttu, että sitä mihin leimataan, niin siitä me asiakasta laskutetaan. Eli näiden pitää olla kunnossa, jotta meidän tuotekustannukset on kunnossa, jotta me osataan hinnoitella meidän tuotteet oikein ja sitä kautta niin me saadaan paras kilpailuetu markkinoilla. Työjohtajalle hyvä keino seurata työajan käyttöä. Nähdään, että mihinkä aikaan ihmiset on tullut aamulla töihin, mihinkä aikaa he on vaihtanut työtä ja mille työlle he on vaihtanut ja mihinkä aikaan on lähtenyt pois. Niin koko ajan on tieto siitä, että ketä sulla on rivissä ja osaat arvioida sitten työkuormaa, että kun työ on alkanut tohon aikaan, niin sitten tiettyyn aikaan sitten siitä valmistuu. Nähdään tuotteet, työt, millä kukin on ollut ja tunnit kuinka paljon päivän aikaa. Ja jos ei niissä ole mitään ihmeellistä, niin sitten hyväksytään päivä kerrallaan tuosta pois ja mennään takaisin päänäyttöön ja seuraavalle kaverille ja katsotaan, että mitä päivän aikana on tapahtunut. Että työjohtajalle hyvä keino seurata työajan käyttöä. Nähdään, että mihinkä aikaan ihmiset on tullut aamulla töihin, mihinkä aikaa he on vaihtanut työtä ja mille työlle he on vaihtanut ja mihinkä aikaan on lähtenyt pois. Niin koko ajan on tieto siitä, että ketä sulla on rivissä ja osaat arvioida sitten työkuormaa, että kun työ on alkanut tohon aikaan, niin sitten tiettyyn aikaan sitten siitä valmistuu. Hyvä keino, niin nähdään Jotparista töiden perustiedoista, niin valitaan tekopaikka, workcenteri, mitä kuormitetaan ja sitten ihan meidän tuotteen sarjanumerolla haetaan työtunnit ja nähdään tuotantotilauksen tila, että asentaja on päättänyt sen, nähdään päivät, koska se olisi pitänyt suunnitellusti alkaa, suunnitellusti loppua, miten se on alkanut, miten se on loppunut. Nähdään käytetyt totaaliset työtunnit ja suunniteltu tuntikuorma siihen. Ja tätä käytetään meillä niin jokapäiväisesti, viikoittaisesti raportoinnin työkaluna ja se on meillä niin kuin palkanmaksun perusteenakin.